matkalla kirjastoon pitkästä aikaa. Mutta mulla on hyvä syykin käydä siellä tänään. Mä nimittäin etsin tietoa, jos mahdollisesti jotain löytyisi kirjaston kirjoista maasta, johon olemme lähdössä elokuussa. Jo nyt voi sanoa, että siitä tulee jossain määrin extreme matka. Ja ajattelin, että sitten laitan jotain kuvaakin sieltä pitkästä aikaa tuonne YouTubeen. Tämä maahan on siinä mielessä jännä paikka, että hyvin harva suomalainen on tässä maassa koskaan käynyt. Ja varmasti jatkossakaan ei tule käymään. Me nyt tosiaan elokuussa sinne mennään ja mä odotan kovasti sitä. Tässä on tullut tehtyä aika lailla valmisteluita. Tämä maahan on siitä jännä, että sen turvallisuustilanne pääosin on hyvää, mutta ulkoministeriö esimerkiksi sivuillaan juuri tuossa katsottiin, niin ei suosittele sinne matkustamista. Paitoja kuluu. Mutta kuitenkin on niin, että siellä ei viime aikoina mitään sen kummallisempaa ole tapahtunut, että oman arvioni pohjalta tähän maahan voi matkustaa. Mutta jääkö nyt vielä sanomatta, että mikä maa tässä on kyseessä. Senkin verran voi vielä sanoa, että tällä maalla ei ole meren rantaa. Se ei ole siis mikään rantavaltio. Mut siellä oli eilen esimerkiksi aika kuuma. Siellä oli 39 astetta lämmintä. Täytyy vain toivoa, että lämpötilat putoavat sinne elokuun loppupuolelle. Ainakin pitäisi pudota. Se, että minkä takia tämä valikoitu matkustuskohteeksi, yksinkertaisesti siitä syystä, että ei todellakaan tunnu hyvältä lähteä paikkoihin, jossa paikalliset protestoivat nykyisin liiallista turismia, kuten esimerkiksi Barcelona. Lähteä nyt sinne Rambla-kävelykadulle satojen tuhansien muiden ihmisten kanssa kävelemään kuin sillit suolassa ja valtavassa kuumuudessa. No thanks. Eli tämä kohde, mihin me mennään, niin ei ole millään lailla turistikohde. Itse asiassa kaukana siitä. Mutta palataan astialle. Mä luulen, että seuraava klippi tulee sitten sieltä reilun kuukauden päästä. Kiitos.